No niin, eli hei vaan kaikille. Terveiset Etelä-Pohjanmaalta. Mä kerron lyhyesti ja pikaisesti mun työstä, mitä mä oon tehnyt. Tämmöistä kulttuurien välistä sillanrakennustyötä Etelä-Pohjanmaan alueella. Ja miten se mun työ alkoi? Alkoi opiskelujen ohella, lähdin suorittamaan työharjoittelua Lape-hankkeeseen. Ja siellä sitten ensimmäisenä tehtiin tämmöinen mainos minusta. Ja mun on pakko sanoa, että kun mä tätä mainosta pyörittelin kotona, niin mun 12-vuotias tytär sanoi, että pääs sitten se 7:30 jälkeen sinne TVC, että se on kaikista katsotuin aika. Ja mä sitten, että no onneksi se ei sinne ole menossa, mutta että kysyntää on kovasti ollut. Eli mainos tuotti hyvää tulosta. Hieno mainos. Mutta että mitä se mun työ on sitten ollut? Se on ollut sitä, että maaliskuussa aloitin ja tähän päivään mennessä on 38 eri organisaatiota, missä on käynyt vierailulla. Noin 1500 kuulijaa ja heinäkuussa pidin kuitenkin heinäkuun lomaa, että aika hieno suoritus ja monta kuulijaa on kuullut, mitä mä oon kertonut romanikulttuurista. Mä vähän lunttaan, mitä mä oon tuolta kirjoittanut. Eli vielä on tulossa eri työyhteisöjä ja isompia ja pienempiä tapahtumia. Mutta tämä on ollut sillanrakennustyötä ja mitä se sitten on se sillanrakennustyö ollut, niin se on aitoa ja avointa kohtaamista, keskustelua, jonka tarkoituksena on ollut sitten, että se lisäisi niin kuin ymmärrystä ja tietoisuutta romanikulttuurista ja romaniasiakkaan kohtaamista. Eli mekin ollaan yksilöitä. Meillä on tänään täällä tasan kaksi romania, me varmaan erotutaan joukosta, mutta me ollaan ihan erilaisia ihmisiä, me ollaan yksilöitä. Ei enää niin kuin vaan, että ne on romaneita, ne on kaikki samanlaisia, vaan me ollaan jokainen yksilö. Niin se pitäisi huomioida niin kuin palveluissa, että ne olisi yhdenvertaisena meillekin, niin et huomioida se, että romanit on kaikki yksilöitä. Ja näissä tapaamisissa ja tapahtumissa on tapahtunut sitten niin, että mä oon mennyt vierailulle ja siellä on keskusteltu tämän työyhteisön tarpeiden mukaan, avattu eri ennakkoluuloja, asenteita ja mä oon yrittänyt parhaani mukaan sitten kertoa, mistä mikäkin johtuu ja miten. Ja sitten on niin kuin tullut tämmöisiä aha-elämyksiä, että aijaa, näinkin voi olla, ei tämän kummallisempaa olekaan. Eli niin kuin mekin ollaan niin kuin ihan ok. Ja tapakulttuuri on avattu aina niin kuin tapauskohtaisesti. Ja niin, työyhteisön tarpeesta nousten. Ja sitten kouluilla, yläasteella, ala-asteella, eri ammattiopistoissa on käynyt kertomassa lastenkulttuurista. No sitten tehtiin tämmöinen Webropol-kysely noista työyhteisöissä, missä mä kävin. Ja palaute oli erittäin myönteistä ja toivottiin lisää tämmöistä. Ja se, että se oli saanut aikaan sitä, että ihmisten asenteet jopa muuttu. He halusivat niitä omia ennakkoasenteita ja ennakkokäsityksiä niin kuin muuttaa. Alkoi prosessi, mikä on niin kuin se mahtava juttu. No sitten romanipoliittisen ohjelman mukaisesti, että romanien yhteiskunnallisen integraation vahvistaminen, se edellyttää sitä yhteistyötä niin kuin enemmässä määrin ja vaikuttavuuden ja suunnitelman lisäämistä, niin miten me sitä saadaan, niin nyt ollaan sitten päästy siihen, että Etelä-Pohjanmaan alueella yhteistyössä tämän sote-koordinaattorin kanssa, Päivi Saukon kanssa, ollaan perustamassa nyt sitten tai alulle laittamassa maakunnallista romanityöryhmää. Ensimmäinen kokoontuminen on tämän kuun lopulla. Että hienoja asioita ollaan saatu aikaiseksi. Että mitäs siellä vielä? No siellä on vaan mainoksia. Mutta kiitoksia.